Mun vinkit aloittavalle yrittäjälle. Tämä on hurja kysymys, koska on niin paljon asioita, mitkä on tärkeitä. Mutta tasapaino semmoisen käytännön tekemisen ja markkinaymmärryksen välillä on tärkeää. Mikä on se ensisijainen kohderyhmä ja onko siellä tehty kokeiluja? Onko tehty kotiläksyt sen markkinaymmärryksen kanssa? Älä tee siitä aloittamista liian vaikeaa itsellesi. Tärkeää on rohkeus lähteä viemään myös käytäntöön asioita ja oppia sitten siitä. Omasta osaamisesta on tärkeää tunnistaa se, että miten sitä voidaan käyttää siinä yritystoiminnassa. Sitten on tosi tärkeää tunnistaa se, että mitä osaa ja mitä ei osaa ja mitä ehdottomasti ei halua tehdä. Puhutko muille usein omasta osaamisesta? Se on tärkeää, koska muut voi saada siitä ideoita ja myöskin voi löytää hyviä kumppaneita. No, mä pystyn parhaiten auttaa palvelumuotoilussa, eli asiakas- ja ihmislähtöisessä palveluiden kehittämisessä ja sitä kautta palvelun konseptoinnissa. Mä oon toiminut 10 vuotta innovaatiotoiminnan ja yrittäjyyden lehtorina ja sitä kautta opettanut ja valmentanut yrittäjyyttä myös täällä yritystehtaalla. Mulla on myös pitkä kokemus tiimien valmentamisesta. Koen, että pystyn luomaan hyvän luottamuksellisen ilmapiirin ja tukemaan yrittäjiä myöskin siinä omassa fiiliksessään, itseluottamuksessaan ja varmuudessa lähteä tekemään asioita. Mä koen, vaikka tietysti hassua sanoa, että olen semmoinen inhimillinen ja helposti lähestyttävä valmentaja, pystyn luomaan myös semmoista itsevarmuutta semmoiseen yhteiseen tekemiseen. Mulla on perheyrittäjyystausta, kokemusta sivutoimisesta yrittäjyydestä 10 vuotta. Olen tehnyt omalla yrityksellä paljon toimeksiantoja palvelumuotoilusta, asiakasymmärryksestä, konseptoinnista ja konsultoinnista. Mulla on paljon erilaisia referenssejä omasta toiminnasta, energiatoimialalta, IT-toimialalta, erilaisia konseptointeja ja organisaation kehittämistä. Mä oon tehnyt väitöskirjan yhteisöllisen yrittäjyyden oppimiskulttuurista muotoilukulmalla ja mulla on siten hyvin hallussa myös tutkimuksellinen osaaminen. No, miksi kannattaisi lähteä kokeilemaan yrittäjyyttä? No, ei voi tietää, jos ei ole kokeillut. Monella alalla kynnys kokeiluihin on matala ja sitten riskit on pienet. Kokeilujen kautta voi itse oppia tehokkaasti yrittäjyyttä ja myös sen, että onko se oma juttu.